Moikka, Soul Harmonista Tinja. Tämän päivän aihe on pyyteetön rakkaus ja rajat kaksoisliekkimatkalla. Pyyteettömästä rakkaudesta kun puhutaan, niin suurin harha on oikeastaan se, että se tarkoittaa jollain tavalla rajattomuutta, vaikka oikeasti pyyteetön rakkaus tulee silloin, tai on mahdollista vasta silloin, kun me rakastetaan itse itseämme pyyteettömästi ja ehdoitta. Ja jotta me rakastetaan itseämme ehdoitta, niin se tarkoittaa sitä, että me myös pistetään itsemme kaikessa edelle. Me ei niin kuin tavallaan aseteta itsellemme ehtoja ja vaadita itseltämme joustoa. Pyyteetön rakkaus on 5D-taajuutta tai sitä ylempää dimensio-taajuutta ja rajat sitten on taas niin kuin 3D-rakennetta. Ja kumpikin näistä tarvitaan, jotta yhteys ei muutu kaksoisliekkimatkalla karmaksi. Pyyteetön rakkaus ei siis ole mitään odottamista tai itsensä pienentämistä, jotta voisi olla toisen kanssa, tai hiljasta sietämistä, tai toisen ihmisen pelastamista, tai fiksaamista, tai sitä, että yrittää herättää tai opettaa toista. Pyyteetön rakkaus sen sijaan on sitä, että rakastaa toista ilman, että vaatii toista oikeastaan muuttumaan tai täyttämään tyhjyyttä tai mitään. Ja tässä vaiheessa ne rajat tuleekin sitten paikalleen, koska se tarkoittaa sitä, että se kontrolloi toista ihmistä, toisia ihmisiä, etkä manipuloi toisia ihmisiä, etkä pidä kiinni, jos toinen ihminen valitsee jäädä alempiin tietoisuuden tasoihin. Ja pyyteetön rakkaus ei missään nimessä vaadi sua rikkomaan itseäsi. Ja minkä takia kaksosliekkimatkalla nämä rajat on välttämättömät, on juuri se, että kaksosliekki-dynamiikka aktivoi ne kaikki hylkäämisen haavat ja traumasidokset ja sellaiset pelastaja-uhriasetelmat, ja ilman rajoja se 5D-yhteys alkaa vuotaa sinne niin kuin 3D-epätasapainoksi ja tavallaan mennään sinne alemmille tasoille, jos sitä rajattomuutta ei ole. Rajat on itse asiassa sen pyyteettömän rakkauden säiliö. 5D-tietoisuus on vähän niin kuin energiaa ja 3D on sitä rakennetta. Eli 5D-energia, pyyteetön rakkaus, ja 3D on rakennetta, eli myös rajoja. Ja energia ilman tavallaan näitä rajoja leviää. Se tarvitsee niitä rajoja. Ja sitten taas rakenne ilman energiaa kuivuu. Terve kaksoisliekki-liitto tarvii molemmat. Ja miltä tämä pyyteetön rakkaus ja terveet rajat sitten taas näyttää käytännössä, niin 5D-tasolla se tarkoittaa sitä, että sulla pysyy koko ajan sydän auki. Se et sulje telepaattista yhteyttä pelosta ja etkä toivo pahaa, etkä pidä kaunaa. Ja 3D-tasolla, että et hyväksy sellaista epätietoisuutta ja epäselvyyttä loputtomiin. Et salli epäkunnioitusta, etkä jää tilanteeseen, joka satuttaa sua, tai elää tällaisessa odotushuoneessa. Ja jotta sä kun joudut, jos nyt vielä käydään läpi, eli 3D-tasolla sä et ole jos käydään nyt vielä läpi tätä asiaa, eli 3D-tasolla sä et elä missään odotushuoneessa, etkä hyväksy mitään epäkunnioittavaa käytöstä,
niin silloin se tarkoittaa sitä, että jotta sä pystyt pitämään sun sydämen auki ja rakastamaan toista pyyteettömästi, niin joskus sä joudut myös astumaan sieltä 3D-maailmasta rajoittamattomaksi, että sä et niin kuin tuu enää satutetuksi. Tavallaan siinä vaiheessa sä myös koulutat sun omaa hermostoa sielutasolla, kun sä valitset sen, että mun hermosto tarvitsee turvaa, mä en pysty hyväksymään epäkunnioittavaa käytöstä, joten mä poistun tästä tilanteesta. Ja esimerkiksi voi olla tilanteita, missä vaikka esimerkiksi maskuliini tulee tällaiselle murustelulla lähestyy, mutta ei ole valmis parisuhteeseen. Ei usko, että hänestä on parisuhteeseen tällä hetkellä, mikä on tosi yleinen selitys. Niin sä pystyt sanomaan, että mä ymmärrän, että sä et pysty tällä hetkellä sitoutumaan, mutta minä tarvitsen sitä sitoutumista, joten jo voidaan jatkaa erillämme. Se ei ole ristiriita, vaan se on integrointia ja se tarkoittaa sitä, että sä luotat siihen, että sä saat sun kaksoisliekkisi sellaisena versiona, joka pystyy ja haluaa sitoutumaan suhun. Näin sä syvennät sitä sun itserakkautta, koska silloin kun sä tämmöisiä rajoja vedät, niin sä pystyt myös kiittämään itseäsi illalla ennen nukkumaan menoa, että kiitos minä, kun tein itselleni näin. Sä pystyt luottamaan itseesi, sä pystyt kunnioittamaan ja arvostamaan itseäsi. Ja mitä enemmän sä teet itsellesi sellaisia tekoja, milloin sä pystyt luottamaan, kunnioittamaan ja arvostamaan itseäsi, niin sitä enemmän sä myös rakastat itseäsi. Ja itse asiassa itselle henkilökohtainen esimerkki tästä, että mitä mun kaksoisliekki sanoo, kun mä vedin rajoja, niin se sanoi, että hän ihan niin kuin oikeastaan arvosti sitä, että mä vedin niitä rajoja. Että se herätti hänet jollain tavalla sellaiseen kunnioitukseen. Ja yleisin väärinymmärrys feminiineillä on, että jos asetan rajat, niin suljen yhteyden. Tai oikeastaan tämä ei ole edes väärinymmärrys, vaan tämä on ehkä sellainen pelko. Ja tätä kaksosliekkimatkaa ei pelolla ohjata, vaan tätä ohjataan rakkaudella. Jos se raja katkaisisi yhteyden, niin se ei olisi ollut 5D-yhteys, vaan se olisi ollut 3D-karminen yhteys. Eli tämmöinen raumasidos. Ja todellinen sieluyhteys ei romahda siitä, että sä oot selkeä ja vahvistat sun rajoja, vaan se jopa vahvistuu siitä. Ja mistä sä sitten tiedät, että toimitko sä itse rakkaudesta vai pelosta käsin, niin sä voit kysyä itseltäsi, että teenkö mä tämän saadakseni hänet reagoimaan. Vai teenkö mä tämän suojellakseni omaa energiaani? Ja jos sä teet sitä pelosta, niin sä uhkailet. Jos sä teet tätä rajojen vetoa pelosta, niin sä uhkaat, testaat, kiristät ja vetäydyt saadaksesi huomiota. Ja jos sä taas teet rakkaudesta, niin sä vaan ilmoitat, miten asia on. Sä seisot sen takana ja pysyt rauhallisena, vaikka se toinen ei valitsekaan sinua. Ja pyyteettömässä rakkaudessa sä et omista ketään. Te olette molemmat vapaita. Pyyteetön rakkaus on myös sitä, että sä et uhraa itseäsi. Sä pystyt rakastamaan ilman, että sä omistat toista. Ja sä pystyt rakastamaan ilman, että sä uhraat itseäsi ja valitset myös aina oman vapautesi ja annat toisten valita heidän vapautensa. Se on totta, että maskuliinit ei välttämättä aina pysty sillä hetkellä valitsemaan parisuhdetta ja uskovat siihen, että eivät ehkä ikinä
sillä hetkellä tule valitsemaan parisuhdetta feminiininsä kanssa, mutta se asia muuttuu, koska niin pitkään kun feminiini on ankkuroituneena siihen luottamukseen ja uskoon ja omaan sieluunsa, niin maskuliini alkaa muistaa, kuka hän on, kun sä olet siellä sielussa. Kiitos, jos jaksoit kuunnella, ja jos sä tarvit henkilökohtaisempaa neuvontaa, niin ota yhteyttä.